No sé, tiene dualidad. Katsotaan mitä tästä tulee. Mitä jos tässä olisi? Miten mä edin?
Ei. Slurp. Mä tällä tee yhtään mitään. Ei mulla on tuo yhtys. Katsotaan ottaa nimeä, että oli sama. Oh,
Nunca.
yksi Tilted matsi ja sitten lopeta. Mutta noin mä ehkä vielä. Enkö mä niin äsken sanon? Voi mitään kahden mä sanon. En tiedä. Sitten, kun mä haluan sen tapahtumaan, niin tänne ei tullut. Oikein kiva, että tulee tää luutti. Ei mitään.
follower. Mi ma questo mondo. Mi sono morto. Se haasta.
ole vieläkään soittanut. Tää on iso. Pistooli. Mun on ryssää. Sitä rehaa on myös porukka. Missä se on? Okay. Mennään vielä yks tosi pro. Eikö se ole? Thank you.
No, no, if I don't dump it, I'll leave it near me. Near me. Do that. Muuten se Leveen.